Täällä on DHD ja me pelataan tänään semmoista peliä Runner. Me jatketaan siellä sarjaa, mikä meillä oli käynnissä. Eli kaikki Minepexin pelit läpi. Joo. Moro vaan puolesta. Ja tänään minä ehkä saan Optifine 5 selkään. Niin, toi saa Optifine 5 selkäänsä. Mulla onkin tämmönen hieno Doctor Who 5. Sitten tässä pelivuorossa siis tarkoituksena juosta. Ja sitten nämä blokit tippuu sun takaas. Elikkä vähän niinku TNT Run. Oi. Ja kannattaa varoa noita blokkeja muuten, mitkä tippuu tuolta ylhäältä, sanon vaan. Juu. Ai, semmonen tippuu just äsken mun päähän. Ketä ei oo vielä kuollut? Ei vaan on. On näitä kuollut jo aika monikin tää. Ai mua! Miten mä otin? Fall blokki. Lava pirefall. Aha, mä otin ihan sika paljon damakea siitä, että mun päähäni tippu blokki. No, mitä oikein sellaisessa kävis? Kun tähän tippuis blokki. No, tiputetaan pahvilaatikko päähän, niin ei siinä varmaan kuole. Musta tuntuu, että nää ei oo tässä pelissä ihan pahvilaatikkoja. Enoja. Sä... Nyt toiseksi. Joo.